Tuu tänne, älä tuu tänne! Se, terve! Noni. Tää on semmonen, joo, ei kannata hyppää noihin laavakohtiin. Jos sulla on yli 100%, sä kuolet heti siihen. Okei. Okay. Älä taistella ihan hiljaa. Okei, hiljaa, okei. Painetaan vaan aata. Joo. Sille joka toinen iskee toiseen, joka toinen iskee toiselle. Hai, hai, hai. Ei saa hyppiä. Okei, okei, okei. Hai, hai, hai. Ei, sulla on pidemmät jalat. Hai, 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 hai. Ja potku, ja potku, ja potku. Oo, oota, katsotaan, testataan. Ää! Oota, testataan. Niinku meneekö mun jalka yli susta? Ei! Ei mi... Mitä mä go away! Kuka ei koskenutkaan tohon pittiä siellä 100%, joku se on hyppinyt tohon laavaan. Se on hyvä. Se on hyvä pelaamaan. Okei, ollaan niin kauan paikalla, että se kuolee. No se kuoli jo. Aijaa, hyvä. Ei kun niin, että ne kaikki kolme. Ääni kuin kokonaan. No. Eli seurataanko myös sen elämää? Silleen, mitä sä teet? Kato, se hyppii tosta tohon laavaan kuitenkin. Oi! Okei, okay, seurataan Teriä. Se olisi vielä parempi näköinen. Okei, okay, nyt on tauko ohi. Nyt jatketaan. Joo. Nyt tapellaan tosissaan. Niin kuin ollaan tähänkin mennessä niin. Aina. Niin. Että peli voi pelaa mitenkään kasuaalisti. Ei voi. Älä tuu sieltä! Noin pelottavia. Se oli pikkasen noin. Lähellä. No äläpä. Mitkä noin jo? Mitä noin on? Mitä tää on kaivos kärryy? Minecartteja. Minecartteja. Hei. Hei. Hei! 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 Tuu täällä tarttelun! Aika! Hävi se peli. Ihan väärä suunta tällä tyyppiä. Ai joi joi joi. Ei. Entäs mä... Okei. Pysy vaan siellä. Mä lähden tänne. Älä tuu tänne! Älä tuu tänne! Se... Terri! Terri! Tää nakkikioskilta pyytää nyt velkoja. Terri! Velat! Au! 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 Ai ai... Terri! Velat! Velat! Leijukarku, velat! Sinä oot velkaa mulle sen kebab-aterian, Terri! Terri! Velat voitti. Noniin. Mä oon se pitti tämänäkään mulla. Mä yritin pysyä täällä piilossa. No, okay, Terri oli niin hyvä tappelema, niin mä jätän sen rauhan. Oh, tapa mua! Tohon ei kannata muuten mennä tohon, koska tossa kuolee. Mäkin aina kun vahingossa painaa itsensä tohon. No, niin äläpä, pahalla. Äläpä. Mä oon kuollut vaikka kuinka monta kertaa sitten. Mä lähden nyt pelleille. Noniin. Noniin. Ei, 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 ei. Mitä? Mä räjähdin. Ai, ai, ai. Au. Kuole! Kuole Sami! Kuole Sami! Kuole Sami! Tapani. Kuole sinä! Everybody die! Everybody do the dinosaur! Everybody do the flap! Matkaa! Hey, woo! Oh! Tuu sieltä! Tule! Tänne! Niin mä tulin. Älä siitä! Älä lyö mua! Sille, tule sieltä! Ei sittenkö! Tää yksi jopa vaan yrittää piiloa. Terri! Noni, ammu itses. Ei, ei, älä jätä mua! Apua. Oh, ei, eikä nyt, noni, noni. Jes, ammu oikein sieltä. Ei, mä hyppäsin laavaan! Ei, mä törmäsin! Korjastaa! Mitä tapahtuu? Ei, okei. Okay. Ei, mitä? Ei! Minä kuolin. Ei! kamala. Okei, okay, nyt itko, piti oikeesti nyt itko, ei. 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 Apua. Mitä täältä tapahtuu?
Okei, mä menen tänne. Minä onko se velkoja pakoon? Kela on kysyy velkoja takaisin. Ei! Kela! Ei! Minä opintotuet on saanut ihan virallisesti! Ei! Tää on kun minä juoksisin vastuuta pakoon. Ei! Vastuut! No! No! No, vastuut! No! Ai kamala. Okei. Okay. Ei se mikään on mun ookka kun ilmapallo. No se on kyllä totta toi leijon. Se on aika leija. Ei, mä menin osumaan. Siellä yksin rauhassa yrität väistellä ne. Siellä se jotain tekee. Siellä se tulee. Hiljaa se pyörii tänne. Tun kunnioitas. Miks näin päätänyt krabia? Mä menen karkuun teille. Mä laitoin sulle naisen. Ei, pääse irti! Sami, tule sieltä. Tää on niin rotta. Tää jäävä oottaa, että mä otan krabia sit tuolla tappaa. Totta kai! Se on peli henki. Mä oon rotta. Miks? Et tule sieltä. Moi. Au. Au. Teri, älä tee. Noniin, Teri, Teri. Tää vai kävin mä oon toka. Toi on hyvä kyllä. Asen. Yes. Mikä tossa matsissa meni pieni? Kaikki. Nyt mä otan ku semmoseen hahmon, mitä mä otan tosissaan. Jään joo, jos toi kenttä tulee, niin se on ihan varmasti niinku tosissaan, joo. Voinko ottaa tosissaan, niin siitä ei sitä ennen pysty pelaa tosissaan. Ajattelet vaan, että joo, kyllä. Palataan täysin ja sen takia kuolet koko ajan sit. Voisi ottaa ihan huvikseen jonkun oikeesti ihan hirveen huonon kentän. Ei mulla oo semmosia, no niin. Ei tässä pelissä hirveesti oo itseasiassa niissä. Ei kun mä just mietin, että oisko mulla ollut 6 kenttiä mitä mä oon tehnyt, mutta ne on oikein hävinnyt. Mä oon tehnyt pari semmoista ihan ylityperää 6 kenttää, joka on niin mahdotonta pelata, että se on vaan niinku yhtä kaaosta koko pelaaminen. Niin, semmoista se on. Yeah! There we go! Oi pojat, voi pojat. Noni, mä toivon, että tää tulee. Oh god! Oh god! Ei oo CPU turpa. Oh god! Oh god! Oh god! Oh god! No! Entäs ei? Mitä tää tekee tää mies? Se lyö paljon. Ole mitään! Ja mä vetän jotain komboa ihan täysin. Tuolla on siis perus A-isku, eli se jabin. Joo, perus A-isku, se on oikeastaan hyvä. Se riittää. Mihin mä joudun? Sä oot siellä. Tykissä. mä keskityn, kun mä vaan seuraan, mitä toi Teri tekee. Ei! Oh, ei, mä tipuun alas! Siirry sivulle. ei mitään. Okei, toi oli ihan seuraamisen arvoinen kyllä. Huhhuh. Oi pojat, oi pojat. Ja videopelit ei oo hauskoja. Niinpä. Videopelit on vakavia. Mitä mä lataan mun keijolle? Se tulee automaattisesti, jos sua hakataan. Et sitten kun se tulee, niin sä painat kerran B:tä vihollisen vieressä. Pelkkää B:tä, ei sivulle eikä mitään. Okay, mua ei kannata hakata sitä. No sä saat sitä myös ite hakkaamalla. Hyvä. Kuolemalla sä et saa sitä valitettavasti. Miksi tämmönen kenttä piti äänestää? No se on Luukin vika. Joo, Samin tekemä. Toki niitä custom kenttiä. Kaikki ne, mitkä ne, just ne Donkey Kongin kentätkin, se on Luukin vika. Joo, taas. Olis ihan sama missä mä teen tai mitä. Myönnä saakeli! Mulla on video todiste, että mä en valinnut kun sen kuin pari kertaa ja se oli siinä. Joo, jumalauta! Aina vaan mua syytetään oikeesti. Tää on törkeä. Totta kai, sä oot nuorin meistä. Toi yksi jäävä vaan hyppii tuolla alhaalla yksin. Jeeppa! Mä päätin luovuttaa elämää. Ai. Moiteri, hyppää sinne taas. Ei! Ei mistään. Panna heti sivulle. Tämän. Panna heti sivulle, kun sä oot tossa. Ei, ihan vasemmalla. Ai jaa, jännä. No siinä pystyt varmaan sideen kättä, sit niinku sivulle. Niin, vois käyttänyt sen, niin ois päässyt. No, siis ei, Teri, se ei oo sun vika, se on tää kentän vika. Niin.
Kannattaa aina syyttää kenttää. Suunnittelu niin pikselivirhe niinku. Pikselivirhe. Liian vähän pikseleitä. Ei oo 10-80p 60fps. Näin, heippa. Noin. Pikats varmaan voittaa, kun se pysyy tuolla yhdessä. No älä! Kun hyppää tuolla, Sami, haluatko tappaa? Haluatko tappaa? En mä uskalla mennä tonne. No kato nyt, sä sieltä. Kato, no niin, oota, kato, kato. Okei, nyt mä menen. No niin. Mietti, noni. Mitä hyvää teki. Se on oikeesti, se on okei, no niin. Please tapaa sen nopeesti, mitä mä en jaksa tätä kenttää. Ei! Ei uskalla mennä sinne. Oi. Ei, se löyti, se löyti sen taktiikan, no niin. Kato, okei. Okay. Joo, joo. Joo, no. Hyvä. Nyt ootte tasoissa. Tää näyttää kyllä jotenkin hauskalta. Se on vähän bugittu. Joo, tossa on tämmönen nyppyrä, mistä ei pääse juoksun yli. Älä! Piu! Siinä on vielä hyppykin, oi kamaa. Oi kamaa. Sit voi hyppääkin teri ton tykin jälkeen. Sit pääs varmaan pelkällä hypylläkin jopa pois. Okei. Jaa. Nyt Pikachu kyllä. No niin, kuolis. Sillä on ilmiselvät taktiikat. No niin, silloin kattokaa nyt, kun sieltä vaan seisoo paikallaan. Noni, oota, kun se, noin. Sit se vähän leijailee tuolla. Sit se vähän leijailee. Puhuta hyppää tarkoituksen sinne tykkiin, et se ei kuole. Tässä mennee vitsiä loppuvuosi. Onko se Wind Waker-musiikit? Mä oon niin hirveän oon perjään. Joo, tässä on Wind Waker-musiikki näköjään. Nyt te ootte tasoissa, noni. Titanien taisto. Pikachu vaan hyppiä väistelee ja seisoo niin, paikalla. Jos voittaa, niin... Pikachu, Pikachu. Se varmaan vaan voittaa just sille, kun se ei tee mitään. Se hyppi menee tykkeihin edes takaisin. Oho! Se otti tunderin, jumalauta. Noniin, nyt se vähän leijailee. Minäpä loikin. Oh, come on. Ai, Pikachu, ai, Pikachu, tuollaista nössöä liikettä käyttää, ettei se pääse liikkumaan. No, kyllä mäkin käyttäisin jos... Ja se on just hyvä, kun Lukeilla taas katkesi yhteys. Niin se on niinku taas niinku täydellistä, että se niinku nyt rupes tryhardaamaan, kato siinä. Aina katkee yhteys, kun rupeaa niinku toimimaan. Just sille, että mutee heti. No niin! Mä en tajun, mikä tässä on, että tää vaan heittää mä ulos tästä näin. Ja se on jotenkin niin hyvissä kohtaa, että sä rupesit tryhardaan niin kovasti, sä olet silleen, no. Mun pakko voittaa tää Pikachu, mun pitää tryhardata. Oh. Oi kamala. Vois vielä pari matsia, sit mun pitää ainakin lopetella. Jahas. Fox! Lähtee hetulla. Fox ja Falco. Aina no melee tappelu. No niin oikeesti oma päällä siinä nimet, laittaa Foxiin ja sit se... Come on. Se on Nintendo ollut se aikaa, kun ne oikeesti nimes vaan sillä tavalla, että ne yksinkertaisit. No niin. Yeah boy! Let's do this! Yeah, boy! Yeah, what's about, yeah! I'm gonna trash you, yeah! I'm gonna do the dinosaur, yeah! Teri otti vanhan kunnon, joo. Oikeesti kaikki nää nimet saa kuulostaa japanin, että vähän heittää jonkun oon sinne perään, tai Foxo. Varmasti se japanin joku kieli on vähän semmonen, että se niinku, ne tykkää hirveen paljon niinku annunciate jotain sanoja. En tiedä mitä se on suomeksi, silleen korottaa sanoja. No sehän ihan oikein on jotain Nintendo 3DSo ja kaikkee tällaista. 3DSo! Just silleen. Varmaan oikeesti toi joku... Okay, Super Smash Bros. Wii U tutes! Tai jotain muuta vasta. Mitä on huitoa kuulua? Orevaas, Link! Päivä. Ai. Tää ei osu tonne ylös, eikö osu se, jos on ihan alhaalta. Sillä on lyhyet jalat. Lyhyet jalat, sun pitää... Sä oot missannu leg dayn ilmiselvästi. Niin. No en tiedä, piteneekö ne jalat sillä, että sä kehität niille lihaksia. Kyllä, ne pitenee. Kyllä pitenee. Joo. Tämä oli ihmisen anatomia ala Sami. Sun jalat pitenee, jos sä treenaat niitä. Ne ei kasva lihaksia, vaan ne pitenee. Sun luutkin vaan pitenee siinä vaan. Niin.
Kaikki vaan tapahtuu. Ei, mitä mä kuolin tuolla sen dash attackiin tuli. Niin, ootko vähän laime? Ei varmaan ammuta tommoset laaseria. Tää Mario pyörittelee mua kuin pientä lasta. Toi Mario on tietysti kyllä tuota damakea ihan niinku ettei ees tapahtunut. Tää Foxin side smash on niin ihana, kun se hyppää niin pitkälle. Sepä. Mutta ne... Mä oon tässä. I'm here. Damn, Mario. Riehu siellä vielä vähän lisää. Lauta siitä noin. It hurts my feelings. Mä pysäyttää mut Hadouken. Hadouken. Vähän oli hyvän näköistä, kun jätkä juoksi sen Hadoukenin pois tieltä. Come on. Toi Mario vaan oikeesti, tää jääpä ihan hyppii täällä tää omaa. Niin ei se tee mitään muuta, se vaan niinku väistelee se pari iskua. Hyppii tossa reunalta olet, se väistelee kaikki iskut sillä. Au, au, au. Au. Ota vähän jalasta. Kun oot skipannut leg day, niin mä annan sulle vähän jalkaa. No mä vedin apnassa. Sori. Ei ollut tietenkään tarkoitus tarttua se jotain mitään, ihan vahinkoa. Ei ollut. Joo joo. Au au. Au au. Au au. Nyt. Oppuu se pyöriminen siellä. Apua! Mutta kun minä tykkään pyöriä. Oi, mitä se lähe? Kato, mitä lähe. Au. Mario vaan kahtoo tossa reunalla silleen. Mitä nää nappelee? Niinpä. Tää yksiäpä tää vaan ampuu jollain. Ja se silti osuu. Ei, varmaan sä pystyt noin paljon spammiin. Ei, mutta tulee sanoa. Oli niin. Tääpä kiva. Se oli kiva. Kyllä minulle se oli ainakin hyvä. Minä on tässä. Hop. Heippa. Mä niin se duppasi itteni tuohon, ettei mitään järkeä. Okei, okay. Terillä on 2 stokkia. Älä nyt, on hiljaa, en mulla. Ole hiljaa siellä. Hiljaa siellä takapenkissä. Kuole! Se on muuten jännä, että tämän Falcon saa, ja... Tai mitä onko se Foxy, Falcon saisiko ainakin paikkaa. Tolla näin kun iskee, niin spaikkaa vastustaja. Näin jää. Mä seis on tässä, ampukee toisiaan. Ei kyllä riitä kantava. Ai saatana. Okei, osaa mäkin ampua. Hai! Se osuu vielä kaiken lisäksi. Hei, pommeilla sieltä! Rottei! Jäpäällä joku salee joku big bombäkin ostanut sieltä. Mulla salee parasta täällä, löytyy kaikkea. 60 pommia saa. Big bomba maksaa 300 rupiaa. Niin. Noniin, vielä tällaista double teamit. Noniin, Terri, sulla on mahdollisuus. Käytä se hyödyksi. Au. Joo, häviä. Spammin nuolia siellä reunassa niin kauan, kunnes Sami tulee. Sä oot sillä ilmaisia. Ei oo ok. Ai! Mikä toi oli? Se on semmonen, tiiätsä, semmonen koodi taas. Koodi taas? Mitä? Mä nukuin siinä. Joo, toi jos se on tarpeeksi ladattua, niin sit se tainnuttaa. Jos käyttää tarpeeksi paljon koodeja, niin se tainnuttaa. Ei, mun tota pitänyt tehdä. Ei! Ei, neek! Ei! Mä oon siellä pieni ihminen. Apua. Sure you can. Spamis mässöi siihen, niin se kuolee. Siis mässöjä. Huissan, jah, apu. I can do this! Jaa! Sulla on vielä 2 tokkeja, mitä hän tästä ottaa yhdessä. Ei! 2 stokilla voittoa. Kyllä tää tuulikon Terin hahmo, kun saa vaan olla reunas pämmistä jouskaan. Mä oon niin tyhmä! Miks mä käytin tuon vitjan? Joo. Joo. Mä laitan customit päälle ihan vaan sen takia, että mä saan ottaa kaikki sitä ärsyttävimmät hahmot. No no nyt on mikä kyllä. Mikä tämmönen nössö? Nyt on vaan ihan tämmöseks siniseks tätteen. Se vitun noobi. Pelaa kunnolla MLG 420 playsit. Millähän mä pelaisin? No DLC-hahmot on ollut niin kivoja, mä kyllä pelaan niillä. Ne onhan kivoja kyllä. Mä on. Mä tykkään kyllä. Mut sit mä oon yllättynyt, että ne kaikki ei ois mitään pelin parhaita hahmoja. Koska yleensä se on just silleen, että totta kai laittaa niinku OP-hahmo, kun sit kaikki haluu ostaa sen. Niin kaikki sellaset, jotka on huonoin pelaa, niin ne pelaa mieluusti sellaset OP-hahmolla. Vähän niinku minä.
No, sä et itseasiassa pelaa edes OP-hahmoa, sä pelaat vaan tosi ärsyttävällä hahmolla. Musta tuntuu, että Teri vaan pelaa semmosella hahmolla, mikä tuntuu niinku omalle, mut sit se tekee siitä ärsyttävää. Me ei kyllä tunnikki ja linkkiä varmaan ärsyttävää pelissä, en mä tiedä. Ehkä vaan sanoin, kun niillä on niin paljon projektailla, mitä ne on spämmiä. Hei, kaveri! Joo. Hei, mäkin voin antaa sulle tulla. Ei, en mä tarvi, mulla on omat. Kato, siitä, näin. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Miksi? Apua. What the fuck is going on? Ai niinku se on toi, voi jumalaa. Toi on se kustomi. Toi vielä kaikille siis niin hyvin niinku sulautuu tohon kenttään. Niin sen takia mä otinkin, mä valitsin tätä tasoa ja se vielä tuli. Kaikki niinku no niin, vittu mikä noobi. Ensin sä valitsee semmoseen niinku kustomispäälle, sit ottaa semmosen kentän, mistä sillä on itellä hyötyä. Jumalauta, nyt vittu. No kun tässä sitä ei erota kunnolla, missä se on ja sit siihen kuolee koko ajan. Tai siis ei siihen kuole, mutta siis kaatuu ja sit se on hirveä. Onneks se on tää hyvä biisi? Toi bottikin, sekin kävelee siellä, vaikka se niinku botteja pitäis tietää mistä ne on tällä. No se on yks levelin botti, mitä se tietää? Se varmaan ei tiedä mikä on 1+1 tai vastaava. No pitäisikö bot, tällaisen pelibotin tietää, mitä yks... Ei se tii. Ei se tii. Ei! Come on, kukkaita. Voi, tosta tuli puu, no ne. Siinä tuli puu. Sä teit elämää. Joo, teki mieli kasvattaa. You created life. Bääääm, otta se. Toi villagerin puu muuten tekee ihan saapelista. Eppa, ei. Toi pelin vahvin hitti, minkä pystyy tekee, on villagerin puu reflektattuna hetkinen, Foxin reflektorilla 2x Nessin side-smashin. Fun fact. Kunnon nippelitietoa, En mä oo itseasiassa ihan varma miten se oli, mä muistin niitä side-smashia, jotka on noita... En mä jaksa tuommosia ikinä niinku lukee tai kuulua. Ei mä luen, vaikka mä oon näissä se video, jossa ei ehdi. Sä vaan tietää. Se on ihan huvittava nähdä siis sellanen video, mitä tekee. En mä sillä tiedolla oikeesti tee mitään. No et kyllä. Niinku senaario mitä se tekis, niin on silleen, että jaa. Niin tota noin, siis pelissähän tulee aina käytettyä silleen, että... Oi! Nyt oli kyllä triple hitti. Kunnari. Ai. Moiten, oot sä liukastu tohon. Ai, vitsi, Jesus. Au. Mä haluut tulla. Käänny, voi jumalanko. Au. Ei, se on mun idea meni täysin pieleen. Mikä sun idea oli kuolla? No se, että sivu B:llä niinku väistät toi sun iskun ja sitten ylös B tuohon nurkkaan, mutta se ei onnistu. Terillä vielä yksi sokki. Terihän johtaa tätä. Periaattis. Tämä vaan johtaa täällä. Kuka ei suomaa sitä yhtäkkiä? Iskee takapäin. Vapua! Teitä on kaksi minun välissä, en tykkää. Ei! Ei mitä? Jääpä vaan pieluun täällä. Tää hetkeks tuli hirveen intensiiviseks mulla. Mä niinku lopetin puhumisen vaan sen takia, että mä olin silleen, nyt pitää keskittyä, tää on intensiivistä. Ei, mitä sä osut muhun? Mulla on miekka. Möku, molemmista suurista ammuta vääkkö! Jesus Christ! Tuli kukka! Hei! Hei! Ui, saakeli! Ei! Mä oon keskellä. Ei! Au! Ei, miksi sun piti iskeä, mä olisin tappanut ton Samin? Tapa se nyt! Au, jää, come on. Ei! Älä anna sille voittaa. Kelle kävi? Mä en oikein tiedä, puhut sä itelles vai mulle vai te luukille? Oho. Ei, liian myöhään, peli tässä teki vähän. Come on! Ei!
Mä haluun itkeä. Kuole! Kuole joskus! Kuole mun sieltä loppu jäi just! Nap. Yes! Ours! Yes! Au! No on Terilla 30 tuossa. Näytä pelaa jotain, että voit. Oi! Voitais viimeksi, se oli Villagerilla, mikä oli se yksi vastaan ykkönen siellä. Ei. Ei. Terillä on tulivoima ainakin hallussa. Ja oi! Ei! Oi! Toi oli jo vähän lähellä. Vähän lähellä. Vähän lähellä. Oi! Se on alas aatolla. Varo sitä. Go Terry. America. Vielä kaikille America. Fuck yeah. Ja sä tapoit yhden ja se oli just Luke viimeinen. No niin, jäämme vaan seissä sitä kuulosta tuota peliä. Ja... En seissä. Mä pämmini vaan näitä tulipalloja siellä. No okei, hei. Nyt viimeinen matsi. Nyt lähdetään. Okei, viimeinen matsi. Nyt ei peleillä. Nyt on customit päällä, joten mä otan custom mood. Nyt on customit päällä, niin minäpä cheittaa itteni voit. Niin. Vähän koodeja vielä ja kaikkea niin hyvin menee. Jos sä cheittat, niin mäkin cheittaa. Anna mennä. Ei oo kentällä väliä. Paitsi, että tulee se Donkey Kongin kenttä. Noniin. Yllätys, kun Sami varmaan äänestänyt sitä. En. No. Käyttänyt vähän vaan, koodia, että sä oot vähän ylimääräisiä. Se on kohtalo ivaa. Se on vaan kohtalo ivaa. Ei mitään muuta. Se on vaan kohtalo ivaa. Noniin. Tähänkin hyvä lopettaa tähän kenttään. Nyt on hyvä musiikki ainakin tähän näin mulla. Varmaan CPU on toi. Sonic. Joo, Sonicki. Moi Sami. Moi. Ota hetki kun mä lattoon. Joo, mä ihan rauttan meitä. Siis sehän mä tässä muuta kuin yritän antaa sulle aikaa, niin mä oon... Noniin, hyvä. Mäkin tykkään siitä. Mä tykkään tuosta ohjattomasta. Noniin, kato nyt. Se ei ollu niin vakava. Noniin. Oi. Oota sit! Ai. Moi! Mitä kuuluu? Mulla kuuluu hyvä. Hyvä. En tiedä sulle. Kiva kuulla. Hyvää kuuluu mulle. Huomata kisaamaan. Miks mä unohin ihan täysin ton niinku, että mä oonkaan pelaa Baby Bowserin tuon paljon. Unohin ihan täysin ton ylös B. Mä katon vähän, että Terry oli niinku tuo CPU. Se on varmaan Sonicin tuo Terry. Tommi, lopeta se pelleily siellä. Mä en pelleile mitään, mä vaan lyö sua! Laske se pelleily. Kaikki mitä sä teet mulle, niin se on pelleily. Toi Teri näyttää kyllä aika eeppiseltä. Se on kyllä aika näköinen. Ei, miksi ton Sonicin piti olla tiellä? Se olisi asunut tohon Samiin toi. Miksi toi Sonic... Ota 100 tonni, no! Mitä on Sonic? Mitä se... Väikistit ihan täydellisesti. No niin. Joo. Au. Moi, ottakaa sit kaikki. Mitä tapahtuu, kun mä en löyvä ihteeni? Okei, mä oon tossa. Hyvä, mä löysin itseni. Hukassa, Sami. Sä olet sisällä. Mä oon hukassa itsessäni. Ketä ne kannustaa siellä? Ei mitään hajua niinku. Ei oikein ymmärtänyt tosta, mitä ne sanoo. Oho, paino vahingossa 2 kertaa tota, niin se teki ton alaspäin isku. Mulle se kuulosti, että sanoo Mario siellä, mutta en mä sit... Mario sille, Mario! Ne huutaa niin viime pelistäkin Teriä niinku se. Kuulosti siltä, että hokee täällä Mario, mut silleen... Tänne. Kannustaa jotain aikaa pelissä. Onks sä taas lakannut tää Discordi? Ei. Hyvä. Mä kelasin, et... Kun kuulosti niin se hyvin. Joka sekunti on silleen, että onko tää taaskin sakli hajo? Sonic! Älä miksi mä hankkasin sitä Sonicia? Miksi mä tein? Just sen takia! Sonic on mun bae! Miks mä teen tolle? Mä yritän liian taktisesti leikkiä. Nyt loppuu leikkiminen. Joo, tota noin. Varmasti. Anna mennä. Sano, kun sä aloitat sit oikeesti.
jotain. Joo joo, mä sanon. Se on matsin jälkeen mä aloitan oikeesti. Mä lähden pois, kato. Ah! Teri, tuu tänne. Moi Sam. Heippa. Terve. Mä mennään suojaan, se ei silti suojaa. Saakeli, tää peli on rigged. Vittu. Ei. Ei. Jää. No miksi mä yritin ottaa crabia Samista, niin se on Sonicista totta kai. Se tuli pallo! Toi Sonic on vaan tossa tiellä niinku, se oikeesti estää mun kombottamit ja kaikki. Taas mä suojisin. Lipeekö mun sormi, joka hemmetin sekunti tossa aikin iskussa? No mun käy sitä vaan kuusee, et mä päästän irti niinku vahingossa siitä. Ajattelin, että tiedän, että se jatkuu vielä se, niinku se isku, mutta... Mites? Mä olin vetämässä jabia ja sit sä vaan tuut siihen. Joo joo. Mä tulen. Mä aina tulen. Noniso, moikka! Hyvää päivää! Ei vitsi! Ah, yks jäbä nyt sais lähteä sit. Eikä! Kuole sinne! Kuole! Ei sitten. Kuole tonne! Kuole jonnekin! Minne vaan? Mä oon täällä. No, mä näen, et sä oot siellä, mutta mä sanoin, että kuole jonne. Mä luulin, et sä oot sokea. Sä pelaat niin huonosti. Ha! Mikä burni! Hui kamala! Hui saatana, et sai sydäärin! Ei, mä tykkään leikkikaluista, mutta toi räjähtää, se ei oo hyvä. Se ei oo hyvä. Kelaatko sellasii pikkulasti leikkikaluja, jotka vaan räjähtäis? Ois kyllä. Joku Kiina, niin Kiinassa ne kaikki tavarat on pikkusen tuppaa räjähtämään, ettei siin mitään. Come on. Miksi ei voin osu? Ötteri! Ötteri! Tää rottailee täällä oikeesti täällä. Yrittää niinku... keskittyy Samin hakkaamiseen, niin sit se jostain takaa yrittää tulla tolleen ja... Niit on nuijakaan vaan yrittää. Se on kyllä sneaky, kun se vaan kävelee sen nuijan kanssa silleen pikkuhiljaa rauhallisesti tulee sieltä. Älä lataa sitä limittä. Kyllä kyllä. Käytäis tohon luukiin. No totta kai käyttää sen muuhun. Mä käytän sitten vasaraa takaapäin. Ei! Oh, nice! Oh! Ei! Hui, come on! Miksi Sami olis kuollu siihen? Nyt! Ei, niin se ei vetänyt jousmessa! Mä sen jäbiin vaikka mä venin tatista alaspäin. Tai sit tosta CS-kikistä alaspäin. Ai. Oh, nyt sulla on hieno fire. Komee! Mitä? Lataa limittiä. Ei! En kuole! Ei! Oi! Luke, you got schooled! Okei. Okay. Eli sun pitää voittaa tää. Sä et voi häviä. Sulla... Toi... Tappeetet yhden smashin tai lyöt sillä nuijalahen täysin. Ei! Mitä tapa? Limitti. Teri tää on sun pelottaa! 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 No! No! Älä nyt sillä on 191%. Mikä tuo se smashi niin tai nuija, niin se on siinä. Älä onne, sä luulet, sä liikin. Okei, mä tuun! Really? Ei! Se oli hyvä yritys, pakko antaa. Sulla oli tosi hyvä yritys. Oli, Oh god. Tämä oli hauskaa, oikein hauskaa.